Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Tervetuloa Suomen moottoripyörämuseolle tänne Lahteen. Moottoripyörämuseolla ei ole hirveästi tekemistä tämänkertaisen Kaaran koeajon kanssa, sillä mehän lähdemme golfaamaan. Mutta ennen golfaamiseen ryhtymistä annetaanpa Moottoripyörämuseon Riku Roudon kertoa vähän taustoja. Miten tämmöinen on saatu yleensä aikaan, tämmöinen upea museo? No se on niin pitkä tarina, siinä menisi 2 päivää, mutta kyllähän tämä on niin kuin isolla duunilla ja sydämellä tehty ja hyvillä yhteistyökumppaneilla. Tämä ei ole itsestään tähän tullut ja on paljon moottoripyörähenkisiä yrityksiä ja ystäviä, jotka on auttanut tässä, että voima on takana. Tämä on ihan ällistyttävää, kun funtsaa, kuinka paljon Suomessa on hienoja vanhoja moottoripyöriä. No sehän se onkin se hieno juttu, että Suomessa on esimerkiksi veteraanimoottoripyöräklubi, missä on noin 8000 jäsentä ja siellä on, se on niin paksu, se on kuin Raamattu se kirja, että siellä on varmaan 20 000 pyörää, että siihen tämä perustuu, että ihmis lainaa niitä pyöriä, voidaan vaihtaa näyttely vuosittain ja uudet teemat, että siihen tämä perustuu. Joo, kesä on tietysti ja kaunis ilma vähän sesonkiin, mutta tämä on nyt ympäri vuoden periaatteessa auki, eikö vaan? No kyllä, tänä vuonna ekan kerran täällä oli semmoinen toinen roku- ja popperinäyttely, missä kerrottiin 70-luvun nuorisomuodista ja pidettiin ovet auki ja kyllä se porukkaa lappasi silloinkin sisään. Tämähän on semmoinen nähtävyys, että ei oikeastaan tarvi olla moottoripyöräfriikki, että tänne voi tulla. No me vuokrataan ravintolatilaa yrityksille talvella kokoustilaksi ja muuten, niin meidän innokkain ryhmä on naiset, jotka on ikinä harrastanut moottoripyöräilyä, niin ne on eniten niin kuin dikkaan tästä asettelusta ja väreistä ja muuta, että se on iso ryhmä meille, ihan uusi. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi.